ja tervetuloa seuraamaan uutta vlogia. Jos oot aikaisemminkin katsonut näitä mun videoita, niin kiva kun oot taas täällä. Jos et oo aikaisemmin katsonut ja oot ensimmäistä kertaa täällä, niin hirmu paljon tervetuloa. Tänään on tosiaan sunnuntai, vielä on vähän aamuväsymystä ilmassa. Käytiin just viemässä koirat ulos. Nyt me lähdetään pesemään meidän autoa. Ja koska te olette niin monella videolla nähnyt, kuinka likaisen ikkunat on ollut, joten mä haluan ottaa teidät mukaan meidän autopesuun. Ja sit kun me ollaan käyty pesemässä auto, mennään sitten tekemään ensi viikon ruokaostokset. Elikkä tällä blogilla, tai ainakin tänään, pääsette nyt mukaan vähän tällaiseen meidän sunnuntain, että laitetaan kaikki valmiiksi ensi viikkoa varten, niin on sitten kiva aloittaa uusi viikko vähän niinku puhtaalta pöydältä ja täydellä jääkaapilla ja puhtaalla autolla. It's a party. Täällä on tosiaan tämmösiä imuripisteitä. Niitä saa sitten käyttää. Niin puhdistetaan tää auto nyt sisältäpäin. Ei mikään täydellisen puhdas, mutta paljon parempi kuin mitä se oli. Nyt näkee takaikkunoistakin jotain. Jei. Nyt kun me ollaan oikein mukavan hikisiä, niin on aika mennä ruokaostoksille Targettiin. Siellä me nyt ollaan käyty jo aika pitkän aikaa meidän viikoittaisilla ruokaostoksilla, vaikka muuten me kyllä vaihdellaan tosi paljon, että missä kaupoissa me käydään, mutta viikoittaiset ostokset ollaan tehty siellä. Ollaan nyt jo monta, varmaan puoli vuotta yleensä tilattu aina meidän ruokaostokset silleen, että me ollaan käyty vaan hakemassa autolla ja siitä parkkipaikalta. Mutta tänään me ajateltiin, että me mennään nyt ihan sinne kunnolla kauppaan sisälle. Katsellaan, että jos siellä on jotain uutta, mitä me halutaan testata, ja muutenkin mennään vähän niin kuin NS nauttimaan tästä ruokaostosten shoppailusta. Vaikka se on kyllä ollut ihan hyvä systeemi, että ollaan tilattu ne silleen vaan noudettavaksi, koska siinä ainakin meillä säästyy myös rahaa, kun ei tule sellaisia random mielitekoja. Mutta välillä on kiva mennä sinne kauppaan ihan sisällekin, niin tänään teemme sen. Mä tiedän jo nyt, että siellä on ihan sikana varmaan porukkaa, koska on sunnuntai. Mutta yritetään ignorata kaikki muut ja vaan keskittyä meidän omien ruokien shoppailuun. Let's go. Kattokaa mitä hyvin amerikkalaista me löydettiin. Täällä on murokynttilöitä. Mä en tiedä miksi Astinin piti tuoda mut tänne kotiosastolle, koska täällä on kaikkea kivaa. Mut nyt ei osteta mitään. Tää me ostettiin silloin yksi kerta sinne ekstra huoneeseen. Palm tree. Oh, 20. Herra jestas. It's my cereal bowl. Itse asiassa edes ostettu mitenkään niin paljon enempää, mitä me normaalisti, mutta löydettiin muutamia semmosia uusia juttuja, mitä on nytten kiva testata. Sain juuri korvanappiini tiedon, että huomenna tai ylihuomenna lähtee paketti Suomesta tänne. Tänään on tiistai ja kuten näette taustalla, mulla on leipomispuuhat käynnissä. Mä teen semmoista persikkapiirakkaa. Meillä on semmonen piirakkavuoka, mikä ei ole vielä saanut käyttöä, joten tänään
Mä ehdotin Austinille, että jos pidetään illalla semmonen deitti-ilta täällä kotona, joten samalla mä sain hyvän syyn käyttää sitä piirakkavuokaa ja leipoa sellaista persikkapiirakkaa, koska olen suuri persikan ystävä, joten haluan kokeilla sellaista. Mä otin siis netistä vaan ihan randomilla jonkun reseptin, ja se sattuu olemaan Valion resepti. Siihen olisi oikeasti pitänyt laittaa semmoista Valion sitruunarahkaa, mutta täällä ei niin kuin varmaan tiedätte, niin ole paljon sitruunarahkaa, joten mä yritin etsiä kaupasta jotain vastaavaa. Siitä kaupasta ainakaan, missä me käytiin, ei ollut mitään sitruunarahkaa tai semmoista, joten päätin soveltaa. Ja minähän olen yleensä se ihminen, joka lukee hyvin tarkasti sitä reseptiä, jotta varmasti onnistuu, eikä ainakaan mun takia mene mikään pieleen. Mutta tänään sovelletaan. Mä ostin siis tuorejuustoa, sitten tuoretta sitruunaa, tomujuusto. Mä koko ajan, siis mä oon ottanut ties kuinka monta näitä klippejä, ja mä koko ajan sanon tomujuusto, mutta siis tomusokeria laitoin siihen. Au! Eli just purimaa, kun se piti purra jotain lelua. Purkki persikan lientä, hieman voita. Joten katsotaan, miten se käyttäytyy uunissa. Ainakin kun me äsken vähän maisteltiin, niin siitä tuli aika hyvän makusta, mutta mä en uskalla sanoa vielä mitään ennen kuin koko hitsin piirakka on valmis. Mä huomasin, että mä olin laittanut sen piirakkavuuan tonne ylös ja mä en yllä sinne. Tadaa! Joi. Tässä se on! Mä tosiaan tein jo sen kuorrutteen. Mä aloitin siitä, koska jos se olisi mennyt pieleen, niin mä en olisi sit voinut tehdä tätä koko piirakkaa. Mutta nyt tehdään sitten vielä se pohja. Sitten saadaankin jo piirakka uuniin. Eli tarvitaan voita, sokeria, kananmunaa, pehmäjauhoja, kaurajuutaleita ja leivin jauhetta. Okei. En yhtään tiedä, että paljon. Ei ihan semmonen luomus, mitä mä olin villeimmissä unelmissani kuvitellut, mutta toivottavasti se sentään maistuu hyvältä. Musta näytti siltä, että se tulee yli tuolta vuuasta, niin kuin se nyt tuleekin. Niin mä laitoin tonne tuon sen pellin, missä on leivinpaperi alle, niin sit ainakin noi tippuu siihen leivinpaperille eikä tipu tuonne uuniin. Tää näyttää oikeasti katastrofilta, hyvät ystävät. Muutenkin mun mielestä noi amerikkalaiset uunit ei osaa paistaa mitään. Jos resepti sanoo, että siitä pitäisi tulla semmonen kullanruskea, niin mistään ei ikinä tule kullanruskea. Mä oon tehnyt esimerkiksi korvapuusteja Suomessa monta kertaa ja niistä tulee semmosia kivan kullanruskeita. Sitten mä oon tehnyt monta kertaa niitä myös täällä ja niistä tulee aina semmosia hailuvoita ja aivan saamarin ruman näköisiä. Joten mua niinku turhauttaa. Mitä me tehdään? Okei, nyt mun puhelin ilmoitti, että ton piirakan pitäisi olla valmis, joten mennään katsomaan, että miltä se näyttää. Mä en uskallais avata tuota uunia. Hissa. On ihan hirveetä. Ei tosta nyt ole mihinkään. Mitä hemmettiä? Hoppi. Oh, come on, look at this monster. Look, it's löllykkä. Toi kuorrute on ihan tommoista löllykkää, että mä nyt annan tän vielä jäähtyä ja katsotaan sitten mikä tilanne. Kyllä tää nyt maistuu ihan okolta, mutta en mä kyllä tätä uudelleen tekis. Mutta älkää syyttäkö Valioa, vaan syyttäkää mua, koska mä oikeesti sovellisin tän suhteen tosi paljon. Grab one of the fruit pieces. Austin väittää, että toi mikä maistuu hyvältä, mutta ei se kyllä maistu oikeesti. Musta tuntuu, että se vaan sanoo sen takia, että mulle tulisi parempi mieli. Your opinion doesn't matter. I think it's amazing. Tastes really good.
If you don't like it, that's your problem. I feel like you're just trying to make me feel better. Oh, it's so miserable. It's horrible. Toi on muka mää. Nyt on jo kulunut 100 vuotta siitä, kun mä viimeksi otin tämän kameran käteen, eli siis toisin sanoen useampi tunti. Tää on ollut kunnon epäonnen iltapäivää sen jälkeen, kun mä olin tehnyt sen piirakan. Mä olen lämmittää mulle lounasta, jota mä olin eilen tehnyt, ja se lensi ihan siis oikeasti ympäri ämpäristä koko mikroa. Sitä oli siellä katossa, seinillä, siinä pohjalla. Myöhemmin mä aloin tekemään pizzapohjaa, koska me haluttiin tehdä pizzaa myöskin tähän meidän date nightiin. Mulla oli siinä hiivapussi ja mä aloin avaan sitä hiivapussia, niin se hiiva lensi ihan ympäri tätä keittiöä aivan joka puolelle. Joo. No tosiaan niin, mä tein sen pizzapohjan. Sitten mä nakitin Astinille, että sillä välin kun mä käyn suihkussa, niin hän saa levittää sen pizzapohjan tuohon pellille ja laittaa ne päällykset siihen. Ja mä laitan tähän nyt muutaman klipin seuraavaksi siitä, kun hän teki sitä pizzaa ja mä olen sillä välin suihkussa. Voilà. It is spread. The bread is spread. Ooh, you may be in trouble leaving me alone with this pizza. Why? Nobody said I was a chef. Me oteltiin olla täällä makkarissa katsomassa joko leffaa tai sarjaa ja samalla syödä sitä pizzaa ainakin. En tiedä siitä piirakasta. Kattokaa, mitä me asennettiin yksi päivä. Meidän toinen telkkari tuli nyt tänne meidän makuuhuoneen seinälle, joten nyt voi katsoa sitten täälläkin telkkaria, niin ajateltiin nauttia siitä. Mulla ei todellakaan oo mikään hieno tämmönen date night outfit, mutta mehän ollaan kotona, joten... Oi oi, kaikki meni ykkösellä. Jos ei muuta, niin ainakin tää pizza näyttää ihan sairaan hyvältä. Ja Austin on siis sellainen ihminen, että se aloittaa syömään ennen kuin mikään sarja tai leffa on edes alkanut. Ja mä oon semmonen, että mä aina odotan, kunnes se, mitä me ikinä katsotaankaan, alkaa. Ja sitten mä haluan nauttia siitä mun ruoasta samalla, kun mä katson jotain. Kumpaan kastiin te kuulutte? Kommentoikaa tuohon alas. Mä olen nyt valmis antamaan tälle mun piirakalle toisen mahdollisuuden ja maistan sitä. Siis kattokaa kuinka fancy, että kutsukaa vaan meitsiä sitten leipoon piirakoita juhliin. No, ei tää siis maistu miltään maailman hirveimmältä ikinä, mutta olen silti pettynyt, koska odotin jotain suuremmoista tältä piirakalta. Jos taisi paistunut paremmin siellä uunissa, niin silloin taisi ehkä parempaa. Nyt kun toi ihme keskiosa on jäähtynyt, niin se ei ole enää niin löllykkää, mitä se oli silloin alun perin. Se on ainakin hyvä juttu. Me alettiin kattoon eka sellaista leffaa, mutta se leffa olikin tosi huono. Me katsottiin sitä ehkä joku vartti ja sitten me vaihdettiin takas meidän sarjaan. Katsottiin sitä hetken aikaa ja täällä näytti olevan tosi ihana ilta, joten sitten mä ehdotin, että jos tullaan tänne parvekkeelle hetkessä aikaa istuun, koska mulla on ollut ikävä näitä parvekkeella istumisiltoja, ihanat linnut. Heipsun täältä mun vakkaripaikalta, eli sohvan nurkasta. Tää meidän epäonninen date night vaan jatkuu. Vähän aika sitten Astinin piti ilmoittaa töihin, että se ei ole tulossa huomenna, koska se on kipeä. Koska siltä tuli tosi kipeä olo. Mä en nyt tiedä, että johtuuko siitä, että se sanoi, että se on kipeä, mutta mullekin tuli vähän kipeä olo, tai se on kurkussa olen tosi outo tunne. Joten toivottavasti mäkin en oo kipeä. Sanomattakin selvää, että mä oon aika valmis siihen, että tää päivä alkaa olemaan ohi, pääsen nukkumaan ja sitten huomisen saa aloittaa puhtaalta pöydältä
Vaikka on ollut kyllä tänään tosi kivojakin hetkiä, mutta on ollut myös kaikenmoisia sattumuksia. Joten toivotaan, että parempi onni huomenna. Toivottavasti te olette kuitenkin tykänneet katsoa tätä videoa. Muista laittaa peukku ylös, jos oot tykännyt katsoa tätä videoa. Nähdään sitten seuraavien videoiden parissa. Nyt meitsi sanoo sulle hyvää yötä ja hei hei!